Tämän videon aiheena on, että mitä mä syön päivän aikana. Ja tää on semmonen aihe, joka kiinnostaa mua itteeni, koska mä liikun paljon, mä myös haluan kehittyä niissä jutuissa. Ravinto nyt vaan on yksinkertaisesti siinä ihan äärimmäisen suuressa roolissa. Kehityksen pyhä kolminaisuutta, jos miettii, niin treenaaminen, palautuminen, ravinto. Ne menee kaikki vähän semmossa symbioosissa, kimpassa, mitä ikinä se haluakaan sanoa. Joo, tässä vatsakurniin, niin eiköhän ruveta pistää aamupalaa tulille. Mitä se on syönyt? Jos nyt ihan rehellisiä ollaan, mä oon tänään jo kertaalleen aamupalan vetänyt, kello on nyt lähestyy yhtä. Mä kävin tuossa futaamas, mutta tää on niin hyvä setti, tää aamupala, mitä mä vedän. Oikeastaan joka arkiaamu vähintäänkin, niin mä vedän toisen samanlaisen nyt. Ja nyt olisi kyse puurosta, ja siellä ruudun toisella puolella mä tiedän, että siellä on varmasti jengiä, jotka dumaa tämän ajatuksen ihan saman tien. Siinä vaiheessa, kun mä löysin tämän reseptin, lähdin testailemaan, niin ei ole paluuta ollut. Jonkun yli vuoden ajan varmaan syön. Katsotaas tosta. Mä laitan mikroon. Sinne kunnolla aikaa. Muistatko te muuten lapsuudesta? Mulla oli ainakin aina silleen sanottiin, että mikroa ei saisi katsoa tälle. Mä en muista, oliko se joku, että varmaan näköheikkinen, näkö lähtee, kun katsoo tällä enää. Mut hei, mä pesen käteni tästä, että jos jollain näkö lähtee, niin wasn't me. Vähän jäinen kenttä. Ei teillä kellään olisi heittää mulle luistimi laina. Mä oon tässä kuvannut semmoista ravintoaiheista video. No mä olin teidän ikäinen. Se oli aikaa semmoista, tiettäks te, että joko on nälkä tai ei ole nälkä ja joko ruoka on paha tai hyvä. Mutta tänä päivänä mä aika lailla mietin silleen, että mikä hyödyttää mua siinä mun treenaamisessa ja muussa, jos mä haluan kehittyä. Kuinka paljon te olette vaikka koulussa käynyt niin kuin näitä juttuja? No ollaan me aika paljon käyty. Joo. Silleen me ollaan ympäs käyty näitä juttuja, niin silleen ainakin lautasmallit puolet salaatti. Ja sitten mun äiti on semmonen, että se on kertonut mulle näitä juttuja. Oikein hyvä. Minkä ikäisiä te olette? 11-12. No niin, täällä jätkillä tuntuu olevan ihan hyvin hallussa. Jos nyt olisi semmonen yksi lempi treeniruoka, treenipäivä safka, niin mikä se olisi? Lasagne? Jauhelia kastike. Vanha kunnon pastapolo. Kyllä se on aikamoinen klassikko, taitaa edelleenkin olla. Ei mitään, hei jätkät, oli mukava nähdä ja oikein hyvää viikonloppua. Ei muuta kuin tsemppiä treeneihin ja ravintopuoli kondikseen. Jaksaa painaa. Hyvä jätkät, nähdään. Moi moi. Olisiko se? Tää on mulla kans ihan joka aamunen tänne. Sinne niin. Tää maku on double chocolate. Ihan mun mielestä toimii tässä hyvin. Näitähän on kaiken makuisia siis, et sitä ei oikeesti tiedä ennen kuin kokeilee, että mikä nyt on semmonen hyvä. Sekoitetaan koko homma. Ai meinaa käsipala, kun on niin kuuma. Se on oikein hyvä. Ja sitten onkin seuraavan tärkeän ainesosan vuoro. Mustika. Mustikoista tulikin muuten mieleen, että siis onks teistä joku kuullut? Tästä on siis, mä en muista kuinka kauan tästä on aikaa, mutta on varmaan siis vuosia joku. Siis kaksi mummoa meni mustikkaan ja toinen ei mahtunut. Ja tämähän antaa totta kai hyvää makua, kuitua, mitä liian vitamiini mustikasta nyt tulee, ihan terveystuotehan se on. Ja ennen kaikkea myös, kun on pakaste mustikoita, niin tää viilentää heti tätä puuroa silleen sopivasti. Jos se on suoraan tuolta mikrosta, niin eihän sitä nyt syö kukaan. Se on ihan niinku tulikuuma. Omenaa, tässä nyt on puolikas omena. Sitten tulee raajuustoa, semmonen sopiva töräys sinne. Kaneli. Joka ikinen aamu voi hyvillä mielillä oikeasti herää ja ai että, kohta saa safkaa tätä. Mä tykkään kaurapuurosta, kaikki niinku kauratuotteet muutkin. Kyllä mä tykkään niinku leivästä ihan sikana. Mä tykkään syödä kaikenlaista, siis niinku, mikä nyt olisi normaali aamupala. Rahkat, leivät, kaikki. Varmasti moni on nähnyt, on nettipullolla ja joka paikassa joku kertoo omia mielipiteitä ja mikä nyt on hyväksi ja mikä huonoksi. Tätä kannattaa syödä ja tätä ei missään nimessä kannata syödä, jos haluat jalkapalloilijaksi tai mitä ikinä. Siinä menee helposti vähän pääsekasi, vähän kokeneemmallakin syömärille. Mä en oikeastaan osaa siihen vastaa, mikä nyt on paras tapa, mutta mä itse koen, että mulla on ollut tosi paljon hyötyä siitä, kun mä oon viime vuosien aikana enemmän vielä tutkinut, että mitä ne proteiinit on, mitä hiilihydraatit, rasvat. Ne on oikeasti aika mielenkiintoisia juttuja. Sitten kun ihan konkreettisesti olossaan huomaa sen, että mä oon syönyt tietyllä tapaa, niin minkälainen olo siinä on kehossa, niin se motivoi yhä enemmän kiinnittämään huomioon niihin pikkujuttuihin ja hakemaan sitä mahdollista treenikehitystä sieltä ravinnosta. Seuraavaksi ajattelin lähteä salille. Ja mä tykkään tehdä vähän niinku etukäteen näitä safkoja mahdollisimman paljon. Sitten tulee jostain treenit, niin on silleen, ai vitsi, nyt pitää ruveta kokkailemaan. Joten tässä siis aivan täys lifehacki, riisin keittimä. Siis ihan loistava vehje. Mä tykkään vetää tällaista. Se on basmati riisiä. Ja niinkin simppeliä, että siis tonne vaan pari kupillista riisiä, muutama kupillinen vettä. Ja miten se teki sen jälkeen? No, pan suolaa vähän sekaan. Kansi päälle. 1, 2. Siinä tulee. Helpottaa aika paljon perusarkea.
Toki moni siellä on koulussa, siellä kannattaa, vaikkei se nyt ihan sitä lempiruokaa, niin kyllä sitä kannattaa kurkusta alas laittaa. Se on kuitenkin hyvä polttoainetta loppupäivän treeneihin ja kaikkea mitä ikinä silloin puuhaakaan. Se on kuitenkin hyvä muistaa, että nämä safkahommatkin voi viedä vähän överille tasolle. Kuitenkin loppupeleissä itse treenaaminen on mun mielestä tärkeä juttu, jos sitä kehitystä nyt haluaa. On sitten kyseessä jalkapallo, kestävyysjuoksu, salibändi, mikä tahansa. Jos ei harjoittele tarpeeksi kovaa, niin se on ihan sama mitä avokaadoja, salaattia ja kanaa sä kurkustas alas laitat, niin ei sitä kehitystä sit varmasti tuu. Sitten on päivän toinen treeni vedetty. Näin helppoa se on. Tuut himaan, niin täällä on riisit valmiina. Sehän rupesi ihan paukkumaan, tuli lentävää kanaa. Jaha, sehän lähtikin sitten pitkin poiken. Tuli kyllä niin kusinen avokado. Ei ihan pysty edes muistamaan, että montako Michelin tähteä. Tällä hetkellä jo löytyykin. Niitä on sen verran monta. Mut tässä on aika lailla lähestulkoon joka päivänä ateria mulla. Ainakin siis riisi, kana. Saattaa välillisesti tulla jotain pastaa siihen riisin tilalle, mut tässä on nyt vähän muitakin härpäkkeitä, mitä sattuu aina olemaan. Avokado, kurkkuu, tomaattia. Sitten on tommoista pikke löytyy punasipuliksi. Toi nyt on muutama tippa vielä teriyaki kastiketta päälle, niin makujen sinfonia ja ravintoarvot ihan prima. Toi vähän sekoitti tämän päivän safkailua toi päivän toinen puuro tossa aiemmin, mut ei se mitään, kaksi treeniä tänään, niin mikäs siinä. Yleensä mä vetäisin no sen aamiaisen, sit tää olisi lounas, seuraava ruoka siitä, se olisi suunnilleen samanlainen. Sitten jos vuorossa vielä vähän iltapalaa pistää sieltä leipää paahtumaan. Tässä oli tosiaan tämmönen rahka, jogurtti, hässäkkä, mysliin sekaan, banaania, omenaa, kanelia vähän mauks. Yksi leipä, olisi hyvin voinut vetää kaksi, mutta nyt ei ole niin nälkä. Voita, juustoa, kinkkuu, kurkkuu. Joo, tässä oli oikeastaan aika tämmöset niinku peruspäivän syömingit, näin voisi sanoa. Ja siitä ei pitäisi tuntea missään nimessä mitään huonoa omaa tuntoa tai huonoa fiilistä, että no en mä tiedä, voiko mä nyt mennä syömään jotain pizzaa. Niin kuin rajansa kaikille tietysti, ei nyt joka päivä, mutta ei tuommoista asiasta loppupeleissä nyt kannata mitään ongelmaa itselleen tehdä. Jos se perustekeminen on ihan kunnossa, eli suurimmaksi osaksi ajasta syöt silleen hyvin, niin ei sillä lopulla sitten ole mitään merkitystä. Kyllä elämästä pitää nauttia, jos tykkää herkutella, niin totta kai antaa mennä. Mä ainakin tykkään, ja niin mä herkuttelenkin. Mun mielestä olisi mielenkiintoista kuulla, että mitä mieltä te olette näistä jutuista ja miten te safkailette teidän arjessa, mikä teidän lempiruoka on. Pistäkää tuonne kommentteihin. Jos täällä teidän mielestä mielenkiintoinen video, niin pistäkää peukut ehdottomasti pystyy, heittäkää muutenkin kommenttia. Tilatkaa kanava, jos te on vielä tilannut. Me nähdään hei seuraavan videon parissa. Se on moro.